tosiaan Hanna Newcats juuri lähti kolmas vuosi Tieken toiminnanjohtajana käyntiin, ja kerro nyt vähän siitä, että miten, mitä me jo tehdään ja toisaalta mitä me haluttaisiin tehdä yhteistyössä tietysti meidän kaikkien yhteistyökumppaneiden kanssa, myös teidän linjoilla olevien kanssa, niin näiden toisaalta niin kuin digikompassin tavoitteiden saavuttamiseksi, että sitten yhtäältä tämän niin kuin osaamisvajeen taklaamiseksi. Pyrin vähän pitää vauhdikkaammin tämän esityksen, kun tässä jäi aika vähän lyhyemmäksi, mutta tosiaan varmasti kun Tieken tilaisuudessa olette, niin Tieke on teille tuttu toimija. Mehän tosiaan pyritään varmistamaan se, että niin yksilöillä kuin organisaatioillakin olisi mahdollisuus hyödyntää laaja-alaisesti nämä digitalisaation ja teknologian tuomat mahdollisuudet. Ja siinähän osaamisen kehittäminen on isossa roolissa, ja kuten tuossa puheenvuoroni otsikkokin sanoi, niin Tieke on jo 30 vuotta näiden asioiden parissa toiminut. Eli meillähän tuli 40 vuotta organisaationa täyteen viime vuonna, ja ollaan toimittu hyvin laajasti erilaisissa tietoyhteiskuntakehitykseen ja digitalisaation vauhdittamiseen liittyvillä osa-alueilla. Et ollaan oltu toisaalta viemässä, kehittämässä erilaisia oppaita aikanaan paljonkin. Ollaan siirrytty ehkä enemmän sitten tällaisiin verkostojen digihankkeisiin, jossa yhdessä kehitetään asioita tietotekniikasta puhumisesta sit enemmän tähän digitaaliseen toimintakulttuuriin, mitä ehkä tuossa Toukonkin esityksessä hyvin tuli ilmi, että ei pelkkää teknologiaa, vaan myös sitä niin kuin asiakaslähtöistä palvelumuotoilua ja uudenlaisia liiketoimintamalleja ja myös sitä, että ne osaamistarpeet muuttuu koko ajan. Tarvitaan sellaista toimintakulttuuria, jossa sitten se jatkuva oppiminen on mahdollista. Tämä osaamisen kehittämisen kenttä on muuttunut tässä 30 vuoden aikana pitkälti. Ollaan siirrytty sieltä tekstin käsittelyn alkeista niin sitten somestrategioiden tekemiseen, ja toisaalta nämä niin kuin kehittämisen mallitkin on muuttunut. Aikanaan meillä on ollut iso joukko kouluttajia siellä ATK-luokissa, ja nyt sitten on mokkeja ja uusia tapoja kehittää sitä osaamista jouhevasti sitten myös työn ohessa tai vapaa-ajalla. Ja ollaan paljon edistytty myös digitaalisissa toimintaprosesseissa. Siellä on aikanaan ollut ehkä sellaista skannauksen harjoittelua, ja nyt toimii verkkolaskutus talousdatan koonnista, niin aletaan siirtyä siihen läpinäkyvään talouteen. Me juhlavuoden kunniaksi uudistettiin meidän ja täsmennettiin meidän arvot, ja siellä meillä tämä osaaminen, niin kuin sekä se on meidän vahvuus, mutta myös se, että me halutaan, meidän vahvuus on kyky vahvistaa muiden osaamista, ja tämä on myös teema, jonka parissa Tieke tulee, toivottavasti ne tulevatkin 40 vuotta antamaan oman panoksensa. Sitten jos mennään tähän niin kuin tarkemmin osaamiseen ja tähän digikompassiin, ja nythän tosiaan tämän päivän esityksessä keskityttiin erityisesti tuohon osaamisalueeseen ja teemaan. Se on tietysti Tiekelle niin kuin sydämen asia olla mukana siinä työssä, mutta me ollaan myös vahvasti tuolla niin kuin julkisen sektorin palvelujen sujuvoittamisessa, datan avaamisessa, yhteentoimivuuden edistämisessä, niin siellä kumppanina mukana. Toisaalta myös infrastruktuuripuolella halutaan, että meillä organisaatiolla on kykyä ja valmiutta sitten rakentaa sitä tulevaisuuden tarpeisiin vastaavaa infraa. Ja sitten businesspuolella niin me ollaan pitkän jo vuosia niin autettu yrityksiä sekä meidän omien tuotteiden ja palveluiden kautta, mutta entistä enemmän myös erilaisten kehittämishankkeiden kautta, niin siinä oman yritysten digikyvykkyyden ja datakyvykkyyden vahvistamisessa. Ja kerron niistä sitten tässä vielä esityksen loppupuolella vähän tarkemmin lisää. Mutta se, mitä me tosiaan halutaan olla kumppani, niin meidän palveluiden, meidän asiantuntijatarjonnan kuin sitten ihan kehittämishankkeidenkin kautta, niin osaamisen eri osa-alueilla, eli toisaalta siinä osaamisen tunnistamisessa ja tunnustamisessa, eli osaamisen näkyväksi tekemisessä, sitten olla mukana tunnistamassa, just niin kuin tuossa Toukon esityksessäkin, niin mitä ne tulevaisuuden osaamistarpeet on. Kootaan yhteen erilaisia viitekehyksiä ja varmistetaan, että tavallaan myös puhuttaisiin enemmän sit samoilla termeillä ja pystyttäisiin helpommin sitten vertailemaan sitä osaamista, jota on kerrytetty. Itse kehitetään paljon osaamista hankkeiden kautta ja myös pyritään sitten kehittämään tätä osaamisen kehittämistä, eli niitä uudenlaisia tapoja tuoda sitä niin kuin mahdollisuutta kehittää omaa osaamistaan sillä muodoin ja sillä hetkellä, kun kellekin se sopii.
Ja ollaan tällä alueella niin vahvasti kumppani niin PK-yrityksille, julkiselle sektorille kuin sitten koulutusorganisaatioillekin. Ja nyt sitten vähän muutamia esimerkkejä. Tuossa tuli hyvin esiin äsken, että nämä uudet taidot, joita myös tavoitellaan, ja se niin kuin asiantuntijuus ja nämä niin kuin, digiammattilaisten taidot, niin nehän vahvasti rakentuu kuitenkin sen perustaitopohjan päälle. Eli ne perustaidot täytyy olla kunnossa, jotta voi sitten edetä sinne ammattilaiseksi ja niihin niin kuin kehittyneempiin taitoihin. Ja tässä me ollaan havaittu yhteistyössä meidän kumppaneiden kanssa, että yksi hyvä tapa tunnistaa tätä perusosaamista niin on nämä osaamismerkit. Ja nythän osuvat taidot osaamismerkistö on julkistettu tuossa vuodenvaihteessa, ja se tarjoaa hyvän tavan näiden digitaitojen, perusdigitaitojen tunnistamiseen ja tunnustamiseen. Tuossa kalvolla näkyykin, millaisia aihealueita nämä osaamismerkit kattaa. Siinä on tosiaan pohjana hyödynnetty nämä yleisimmät kansalliset ja kansainväliset viitekehykset, eli on pyritty varmistamaan, että samaa osaamista, puhutaan samoista asioista ja niin kuin, tunnistetaan samojen kriteerien mukaan näitä vaatimuksia. Ja jos teidän organisaatio kiinnostaa lähteä näitä merkkejä tarjoamaan, niin meillä on sinne kouluttajakoulutusta ja sieltä pääsee sitten eteenpäin. Näistä löytyy lisätietoa meidän sivuilta. Näiden itse osaamismerkkien, joka on tietysti niin kuin sitten keino tehdä näkyväksi hankittu osaaminen, niin ollaan myös panostettu siihen, että olisi mahdollisimman helppoa hankkia tätä osaamista. Meillä on tämä osaamiskirja digiperustaitojen opiskeluun tarjolla, sitä voi kuka tahansa käyttää, se sopii niin itse opiskeluun kuin sitten siihen, että jos itsellä on roolina tukea muita henkilöitä niin kuin digituen tai muiden koulutusten kautta, niin voi myös käyttää sitä sitten tällaisena tukimateriaalina siinä yhteydessä, kun opettaa näitä digiperustaitoja. Osittain mennään myös muihin aiheisiin. Meillä on esimerkiksi nuoret, joista paljon puhutaan diginatiiveina, mutta sitten siellä on ehkä paljon semmoista just sitä perustaitoihin liittyvää osaamista, jota he ei näiden helppokäyttöisten laitteiden ole joutuneet välttämättä hankkimaan. Niin ollaan myös pyritty taklaamaan sitä, eli meillä on tämmöinen Oman datan suojassa-hanke, joka päättyi tuossa vuodenvaihteessa, ja siellä lähdettiin tuomaan tämmöinen nuorten kanavi heille sitten tietoa siitä, että mitä digioikeuksia heillä oikeastaan onkaan, ja että he ymmärtää tavallaan niitä, just näitä niin kuin puhuttiin sivistyksestä, eli heillä on kyky sitten ymmärtää omia vastuitaan ja myös omia oikeuksiaan sitten tuolla digiympäristössä. Samoin nuorten kanssa taklattiin, olin itse mentoroimassa tällaisia nuoria teknologiavaikuttajia tuolla Plan Internationalin ja Future Femalein ohjelmassa, jossa sitten heidän kanssa käytiin näitä niin kuin syitä siihen, että miksi niin kuin edelleen tätä sukupuolijakaumaa ei ole ihan täysin pystytty teknologia-alalla niin kuin taklaamaan ja miten houkuteltaisiin enemmän monimuotoisempaa porukkaa teknologia-alalle, ja se oli ainakin itselle tosi silmiä avaavaa, miten hyvin nuoret jo näitä asioita niin kuin ymmärsivät, millaisia hienoja ideoita heillä oli näiden asioiden ratkomiseksi. No, sitten toinen kohderyhmä, tosiaan mentiin sinne Digikompassin yritysteemaan ja myös niin kuin siihen ehkä enemmän ammattilaisten sitten taitojen lisäämiseen. Niin me ollaan tosiaan eri hankkeissa niin pystytty sitten tarjoamaan PK-yrityksille keinoja sitten taklata tätä osaamisvajetta ja sitä kautta niin kuin meillä Suomessakin vauhdittaa tätä reilua ja kestävää data- ja digiliiketoimintaa. Meillä on juuri eilen avautui datasta kasvua valmennusympäristössä matkailu- ja ravintola-alan PK-yrityksille tuodaan heille dataliiketoimintaan valmiuksia. Ja siinä on tosiaan hyvinkin sieltä, jos katsoo sitä toukon palettia niistä osaamisvaatimuksista, niin siellä on hyvin vahvasti se niin kuin palvelumuotoilullinen näkökulma ja ylipäätään se asiakasymmärrys keskiössä samalla, kun sitten haetaan datasta niitä uudenlaisia mahdollisuuksia rakentaa uutta liiketoimintaa ja palvelutarjontaa. Ja kannustan niin teitä, jotka kenties mara-alalla ovat, kuin muitakin, jotka näitä data-asioiden parissa niin kuin kouluttaa, niin lähtee tutustumaan tähän valmennukseen ja kuulee mielellään, tai Jari Salo kertoo mielellään lisää, jos jotakuta kiinnostaa päästä tähän valmennukseen mukaan. Mutta ajatus on tosiaan se, että Suomessa on vajetta, että meillä on hirveän hyvin pärjätään siellä desi-indeksissä, mutta sitten meillä on kuitenkin tämä liiketoimintapuolella ja sen niin kuin mahdollisuuksien hyödyntämisen saralla niin vielä tekemistä.
ja PK-yritykset tarvitsevat siihen tukea ja tapoja, jotka on sitten sopeutuvat heidän niin kuin omiin aikatauluun ja heidän kiireisiinsä, ja siksi tämä verkkovalmennus on pyritty suunnittelemaan niin, että heidän on helppo oman työn ohessa, silloin kun heille sopii, niin sitä koulutusta käydä tai valmennusta käydä läpi. Ja tässä on pieni vilkaisu sinne oppimisympäristöön, jossa sitten pääsee liikkeelle uppoutumaan tähän datateemaan. Toinen datakulmaan liittyvä hanke, jossa on PK-yrityksille tarjottu apua, on GDPR to Digital Single Market-hanke, joka on, jatkuu vielä tuonne lokakuun loppuun. Siellä on tietosuojaosaamista lähdetty vahvistamaan PK-yrityksissä, koska se on koettu siellä aika haastavaksi ja on niin kuin vähän sitä pelkoa, että tekee asioita oikein ja miten niitä kuuluisikaan tehdä. Ja me tehdään tätä tosiaan tietosuojavaltuutetun toimiston kanssa. Siellä on hyvin tällainen yrityslähtöinen toimintamalli, eli yritysten tarpeisiin on lähdetty tarjoamaan sitten webinaareja ja koulutusta sekä rakentaa yrityslähtöisesti tällaista työkalua, joka sitten helpottaa omien tietosuojaan liittyvien vastuiden niin kuin ymmärtämistä ja sitten myös tarkistamaan sitä, että miten hyvin ne vastuut on omassa yrityksessä taklattu. Ja tämä löytyy tosiaan tuolta tietosuojaa pkyrityksille.fi-osoitteesta. Ja tämä GDPR on ollut meille sikäli hyvin silmiä avaava hanke, ja me uskotaan vahvasti, että tämä auttaa meitä ja myös suomalaisia pk-yrityksiä jatkossa, kun nyt on tulossa tämä sääntelyt tsunaminkin nimellä kutsuttu viiden tämmöisen isomman digi- ja datapuolen sääntelyn tuloon liittyen. Eli meillä on pyrkimys, että jatkossa yhtä lailla, kun me ollaan tässä GDPR-hankkeessa pystytty tietosuojan osalta tekemään, niin näiden muidenkin sääntelyjen osalta niin auttamaan näitä organisaatioita. Tietysti erityisesti sitten varautuu tähän tulevaan sääntelyyn niin, että pystytään olemaan siellä eturintamassa hyötymässä myös tästä niin kuin avautuvasta yhteisestä markkinasta, mutta toisaalta myös niin kuin herättelemään jo nyt vaikuttamaan siihen sääntelyyn. Ja sitten tietysti, kun sääntely on niin kuin, voimassa, niin pyritään myös katsomaan, löytyykö tämän tietosuojatyökalun kaltaisia mahdollisuuksia tarjota sit jotain helppokäyttöisiä työkaluja organisaatioille, jotka näiden asioiden kanssa painii. Ja tässä mielellään tehdään yhteistyötä. Sitten tuolla oli toukolla tämä kestävyysnäkökulma esillä, niin me ollaan myös siihen tartuttu, eli meillä on vuosi sitten kesällä alkoi Green ICT-hanke, jossa erityisesti näitä ICT-alan yrityksiä pyritään auttamaan ymmärtämään paremmin nämä oman toiminnan niin kuin ilmasto- ja ympäristövaikutukset, ja sitten samalla myös heidän asiakaskuntaa ja potentiaalista asiakaskuntaa niin heräämään siihen, että miten nämä asiat pitäisi huomioida hankinnoissa, kun tietotekniikkaa tai ICT-ratkaisuja ja palveluita hankkii. Ja tässä on tosiaan Uudenmaan alueella ICT-alan yrityksille käynnissä hanke, mutta sitten meillä on lisäksi tuolla Keski-Suomessa niin teollisuuden PK-yrityksille tätä digivihreää siirtymää tukeva hanke, ja meillä on sitten vielä tuossa Varsinais-Suomessa ja Etelä-Karjalassa niin on vielä toi Mitvidi-hanke, jossa sitten tehdään mittaristoa tähän niin kuin hankintojen tueksi. Eli tärkeä asia myös meillä tämä, että kun digitalisoidaan ja edetään datataloudessa, niin tehtäisiin se kestävästi. Mä oon tainnut jo mennä hitusen yli ajan, mutta kertaan vielä uudestaan tämän, että me ollaan tosi mielellään kumppanina niin meidän omien palveluiden, meidän asiantuntijoiden ja kehittämishankkeiden kautta tässä osaamisen kentässä, ja ollaan mukana viemässä näitä niin EU-tason kuin sitten näitä kansallisiakin digikompassin tavoitteita yhdessä eteenpäin. Eli olkaa ihmeessä yhteydessä, jos on ideoita siitä, että millaisin toimenpitein niin päästään Suomessa eteenpäin ja pidetään se edelläkävijä asema täällä meillä. Kiitos.